Tämänkertaisessa Varsin kärkkärijaksossa puhutaan Veikkausliigan huikeista katsojamääristä sekä HJK:n valmentajapotkuista. Tämän lisäksi jaksossa on vieraana FC Lahden pelaaja Marjus Könkkölä. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa kuuntelemaan Varsin kärkkäriä. Mun nimi on Veikkaaja ja tuolla jossain mun kollegani Liigaviisas. Miten sulla oikein menee? Kiitos kysymästä. Ihan hyvin menee. Vähän outo päivä, kun poikkeuksellisesti maanantaina äänitellään tätä jaksoa. Saat ilmeisesti lähdössä lomille, niin... No mä oon ilmeisesti lähössä, jos multa kysytään, että minne, niin mä en kertakaikkisen muista sen saaren nimeä, kun niitä on niin paljon, mutta jonnekin Kreikan maille on lähössä ja sen takia äänitellään jo vähän eri päivänä. Se nyt ei teille kuuntelijoille millään tavalla heijastu, mutta ensi viikolla kuulette sitten ainoastaan Liigaviisasta ja mahdollisesti jotain toista kaveria, jonka sä saat vieraaksi. Joo, katsotaan, kenet mä saan lahjottua vieraaksi. Mutta kiitos kysymys, ihan hyvin menee. Tuossa sulle sanoinkin ennen lähetyksen alkua, että nyt on kuule oppari lähetetty viimeiseen kohteeseensa, joten kohta toivottavasti valmistuminen olisi. Mun mielestä 6.6. piti hakea, vai oliko 3.6. piti hakea valmistumista. Niin katsotaan, eikö siihen toivottavasti ehdi. Siis on se kyllä kone, On se. on se kone ja valmistumisen hakeminenhän eikö se ole 2 nappulan painallusta, mutta se on 2 liikaa, että se voi mennä sitten ensi vuoden puolelle. Niin kuin mä en tiedä, että pitääkö se odottaa, että toi on niin kuin avot toi oppari vai mikä. Voihan mä kai hakea sitä nytkin. En mä tiedä. Niin on se ihan hyvä pointti, että jos sieltä tulee hylätty, mutta toisaalta senhän kannalta sun kannattaisi hakea se valmistumisen juttu nyt. Ne Se on ei totta, sitten enää, mutta sitten joo. taas me käytetään Zoomina mun koulun Zoomia. Että mielellään, eikö kannattaisi ensi vuosi vielä käyttää? Siis opiskele nyt vielä ensi vuosi, niin saadaan tämä Zoom käyttöön. Mutta hei, meillä on tänään aika kiire aikataulu, ei sen puolesta, että meillä olisi jotenkin kiire, mutta meillä on paljon ohjelmaa tähän jaksoon. Täällä on vierasta ja aika paljon tapahtuu ja tänään maanantaina jysähti, mutta mennään siihen kohta. Mutta mennäänkö suomalaisen jalkapallon pariin? No mennään suomalaisen jalkapallopariin. Mainitsitkin jo tuossa, että isoja uutisia ja se pitää paikkaansa. Ja vihdoinkin, siis onko koskaan käynyt niin, että äänityspäivänä on tapahtunut? Aina tapahtuu sen jälkeen. Niin ehkä me Niin. siirretään äänityspäivä nyt sitten maanantaiksi. Niin, se on totta, että aina on tapahtunut vähän sen jälkeen. Mulla on pieni pelko, että nyt kun me puhutaan tästä potkuista ja vastaan, niin kuin, no okei, sä sanoit, että sä kurkkasit tuossa äsken vähän medialähteitä, että muistakin mediat on kyseistä asiasta kirjoittanut, mutta vähän pelkään, että kun me jakso tulee keskiviikkona ulos, niin tiistaina on jo ilmoitettu HJK:n puolesta, että ei vittu mitään potkuja ole tullutkaan. Ja Joo, tähän nyt luotetaan erittäin paljon siis Aition urheilumedian juttuun, jossa tämä asia kerrotaan, että kaikki lähteet on maininnut, että se oli sitten Aitio, joka näin väittää, että mehän ei näin olla nyt sanottu alkuun, mutta saanko mä kertoa sulle, mitä on tapahtunut? joo, mennään nyt ihan basickiin. Loistavaa. Eli HJK on antanut potkunsa espanjalaiscoachille Ferran Sibilalle, ja sen sijaan sitten taas heidän toinen valmentajansa, onko se nyt kakkosvalmentaja vai mikä, Ossi Virta, niin hän on saanut siis jatkaa, ja Sibilän tilalle ykkösvalmentajaksi on nyt otettu Toni Korkeakunnasta. On vähän sinällään nyt haastava, kun mulle jäi aina vähän epäselväksi, että onko Sibilä nyt oikeasti siis ykköscoachi vai ei, koska hän jotenkin tuntuu, hän ei esimerkiksi mennyt silloin pyytelemään anteeksi edes kannattajilta. Se oli mun mielestä vähän outo juttu. Niin mikä hänen roolinsa nyt sitten HJK:ssa oli, jos hän saa nyt lähteä sitten kuitenkin ja toinen coachi jää? Mulle vähän epäselvä. Mitä mieltä sä oot? No mä annan vähän taaksepäin. Mä veikkaan, että no okei, en mä nyt usko, että kukaan on sanonut Sibilälle, että sä et saa mennä antaa niitä palautteita tuonne fanikatsomolle, mutta me muistetaan, millaista tuossa talven aikaa oli ne jutut, että käytiin läpi, että mitä Veikkausliigan päävalmentajan tehtäviin kuuluu. Niin musta tuntuu, että Ossi virtaa siis sen takia, että HJK:n on pakko näyttää ulospäin, että se Ossi virta on ykkönen, koska Veikkaus, ne oli jotenkin niin hämäriä juttuja, että
päävalmentajan pitää olla pelistä vastuussa ja päävalmentaja pitää olla medialla ja mä veikkaan, että sen takia Sipilä ei ole mennyt siihen fani päätyynkään, vaan Ossi Virta. Mutta toki Ossi Virralla on varmaan parempi fiilis sen päätykatsomun kanssa muutenkin, mutta toki Sipilä voisi sitten käydä, kun niillä on muun muassa niitä pelaajahaasteluja ennen pelejä siellä klubi päädyssä yömässä, niin kyllä hän semmoisessa voisi käydä ihan milloin vaan. Mutta vähän outo setti tätä mun mielestä ruudun, jossa studiossa puhuttiinkin vähän, että jos potkut tulisi jommalle kummalle, niin kummalle se tulisi. Ossi Virta on tällä hetkellä ykkönen ja Sipilä on kakkonen ja aika harvoin sitä kakkoselle potkuja annetaan. Ja varsinkin mun mielestä Sipilän mukana tuli tämä Oscar Rodriguez, jos se nyt ihan väärässä on, mun mielestä tuli niinku samaan aikaan, ja sekin on valmentajana, mun mielestä se oli jonkinnäköinen skouttina, jääkö hän HIK:hon vai lähteekö hän Sipilän kanssa, sieltähän tällä viikolla aikaisemmin, ei kun viime viikolla aikaisemmin lähti toi Luis Anula, onko se nyt, oliko sekin espanjalainen vai portugalainen fysiikkavalmentaja, lähti käsittääkseni Ruotsiin, en ole ihan varma, että lähtikö Ruotsiin vai johonkin muualle, mutta aika paljon niin kuin tälle hetkelle 7 kierrosta on pelattu, ja jos tuosta nyt lähtisi vaikka 3 ihmistä viikon sisään pois staffista, niin se on aikamoinen muutos. Se on valtava muutos, mutta ehkä se vähän tasapainottaa sitä, että he otti uudeksi päävalmentajakseen mestarikoutsin ja Eurooppaa konferenssiliigavaiheeseen HJK:n kuljettaneen coachin Korkeakunnaksen. On se ollut pikkusen kiusallinen puhelu, voin sanoa, tai sä tämän saisit sanoa alkuun, että moro, että mitä jos tulisit sittenkin jatkamaan? Joo, voi olla, että siinä mä veikkaan, että Aki on soittanut, tiedätkö, sillä lailla, että se on pistänyt puhelimen päälle ja korkeakunnassa on vastannut, että ei korkeakuntaalla. Ja sitten on ollut ihan hiljasta. 10 sekuntia, ja sitten Aki on ollut, morjesta. Mikä meininki? Tuisitko takas? Mä tuossa ennen jaksoa puhuttiin vähän, että mä olisin melkein ottanut mieluummin ton Koskelan takaisin. Se olisi ollut vähemmän nolopuhelu, mutta toki sekin olisi ollut kyllä hieman ahdistava. Sekin, niin, Koskelakin oli viime kaudella vielä. Niinpä olikin, kyllä. Ai, nopeasti menee aika. Joo, totta, Koskelahan. Mä en edelleenkään tiedä, onko Koskela Suomen mestari viime kaudella vai ei. Mutta joo, ihan sama, Mikä, joo. mutta joo, korkeakunnassa nyt näillä näkymin on tulossa, ainakin jos noihin lähteisi jo uskominen. Aitio on siis Apulehden tämmöinen ilmeisesti urheilukulma-osio. En ollut koskaan kuullut aikaisemmin, mikä on Aitio, mutta nyt kuulin tota kautta. Ja olisi se nyt vähän outoa, jos Aitio, mikä on Apulehden, mikä on taas sitten HJK niin kuin pääsponsoreita ja omistuksiakin menee siihen suuntaan, niin olisi outoa, että siellä olisi semmoisia uutisia, mitkä ei pidä paikkaansa. No juuri näin, että kyllä me nyt lähdetään siitä, että tämä on täysin luotettava juttu ja täällä on useammat jo tästä asiasta kirjoittanut, eli pitävät siis Aitiota selvästi luotettavana lähteenä, kun ovat itsekin uskaltaneet tästä kirjoitella, mutta Siis hetkonen, HJK:ssä Twitterissä, kun Toni Korkeakunnassa palaa HJK:n pelille, Vesa Mäki ja Sipilä on vapautettu tehtävistä. no niin, eli homma muuttuu jo nytte. Vesa Mäki myös. No nyt on pistetty miestä ulos. Herra jestas. Mieti, että ne kuvitteli, että ne pystyisi laittaa vielä tuollaisen ison uutisen ennen kuin me ollaan saatu se sanottua tässä. Että ne ajatteli, että ei hitsinen äänittää varsii jo maanantaina. Nyt keksitään vielä joku uutinen, mutta ei. Meidän tarkat silmät huomas, että tähän on tullut lisäys. Että nyt sieltä lähti myös Mäki. Saanko lukea tämän koko uutisen? No, saat lukea uutisen. HJK on tänään maanantaina vapauttanut tehtävistä urheilujohtaja Vesa Mäen sekä valmentaja Ferran Sipilän. Joukkueen päävalmentajaksi palaa tuttu nimi viime kaudella HJK mestariksi luotsannut Toni Korkeakunnas, jonka sopimus on voimassa kauden 2025 loppuun, eli parin vuoden soppari. Tämä ensi kausi. Token valmennustiimi vahvistetaan myöhemmin. Korkeakunnassa tarttuu työhön välittömästi ja luotsaa joukkuetta Bolt Areenalle jo tiistaina harjoituksissa sekä keskiviikon paikaisottelussa Knistania vastaan. Analyysimme korosti sitä, miltä pelimme myös näytti. Joukkueen pelaamisessa on liian isoja fundamentaalisia ongelmia puolustus- ja hyökkäyssuuntaan. Totesimme myös, että alkukauden tulosten myötä joukkue tarvitsee valmennukseen nyt selkeyttä ja johtajuutta. Siksi päätimme seurassa, että ainoaksi vaihtoehdoksi jäi palkata uusi päävalmentaja. Löysimme hyviä kandidaatteja, joista päädyimme parhaana vaihtoehtoon Tokeen, HJK:n toimitusjohtaja Aki Riihilä toteaa. HJK lähti tälle kaudelle hakemaan uuden valmennuksen seuraan
pelillistä askelta, mutta mä olen tässä, että toka, missä tässä nyt on sitä Vesa Mäestä? Jos en itsekään keksinyt sit vielä sanottavaa. Haluan kiittää Akia, puheenjohtaja Olli-Pekka Lyytikäistä ja koko hoikoita saamani mahdollisuudesta. Tietysti olen harmissani ja pahoillani, että en onnistunut tehtävässä niin kuin olisi pitänyt. Parhaani yritin ja tällä kertaa se ei riittänyt. Toivon sydämestäni, että uusilla tekijöillä joukkueen kurssi kääntyy. Hoikoa nähdään taas. Sairaatakoon siellä, minne se kuuluu, Vesamäki toteaa. Eikä se nyt noin sanoisi, jos se on fudut saanut. Uutta urheilujohtajaa seuraa karkoittaa rauhassa. Siis mä oon erittäin ihmeissäni tästä Vesa Mäki ääröstä. Mä en ymmärtänyt tätä kommenttia. Ehkä mun pitää lukea sitä Vittu, vielä. urheilujohtaja on ollut tontillaan mitä? 7 kuukautta. Niin, onko Urheilujohtaja. ollut edes sitä vai? Niin. Niin. Joo, ja siis sanotaanko näin, että Suomessa ei hirveän montaa ihmistä ole, joka pystyy hypätä kesken kauden HJK:n urheilutoimenjohtajaksi vai urheilujohtajaksi, aivan se sama, uskon, Eiköhän sieltä että joku sama Akin kaveri titteli. löydy. No siis joo, varmasti minäkin sinne lähtisin, mutta kun ongelma on se, että kenet ne löytää, kuka on yhtä pätevä, toi on Suomen haastavin jalkapallollinen rooli. Joo, on kyllä. Siis mä olin vielä ymmärtänyt, että otetaan nyt toi manager, niin kuin päävalmentajan vaihdos. Mutta mulle ei niin kuin nyt tällä hetkellä toi Vesa Mäki mene mun kupoliin ilman niin kuin mitään niin kuin henkilökohtaisia syitä, niin kuin Niin, kemiallisia syitä. Seuralla ja Vesamäellä mennyt ajatukset niin kuin ollenkaan tämän 7-8 kuukauden aikana yhteen. no ei ole mennyt. Koska ethän sä nyt vittu, eihän Vesa Mäkeä nyt tästä voida syyttää. Ja täysin mun mielestä tästä suorituksesta. Mut nyt siksi mä toivonkin meidän viisaat kuuntelijat, nyt kertokaa meille, miksi tämä on mäen syytä. Niin kuin, mitä Mäki on tehnyt niin, että tai jättänyt tekemättä, että tämä on hänen syytä, koska sit ongelma on se, että mä en ymmärrä, mitä urheilutoimenjohtajan tehtäviin kuuluu, jos kerran hän on tehnyt jotain väärin, Jep, tai jep, jep, on. jep. Ja olisi sekin outoa, että urheilutoimenjohtaja vaihtuu ja kaikki muut pysyy samana. Niin. Niin kuin, että aika harvinaisessa tilanteessa silleen, että vaihdetaan urheilutoimenjohtaja, nyt joukkue liitää. Vaan kyllä se tarvii sekin urheilutoimenjohtajakin jotain niin kuin rakennuspalikoita ja silloin mahdollisesti, no ei aina tarvitse ottaa askel taaksepäin, mutta ei kaikki aina toimi saman tien. Mutta en tiedä, toi oli outo. Mutta korkea Oli. kunnas HJK:hon. On tänään keskiviikkona, kun kuuntelet tätä jaksoa, niin Knistania vastaan jo penkin takana tai taitaa olla nykyisen termin edessä. Mennäänkö vähän positiivisempiin asioihin? Mennään. Katsojamäärät, ne on ollut räjähdysmäisessä nousussa. Ihmiset on nauttinut suomalaista jalkapalloa yhtä paljon kuin, no vaikka jääkiekosta. Ja katsomot, ne on ollut täynnä. Ja mikä kauneinta, Tampere taistelee edelleen urheilupääkaupunkitittelistään Helsinkiä vastaan ja otti jälleen suuren voiton. Mä väitän, että tämä on todella hieno voitto tamperelaisille, nimittäin Tampereella Ilves vastaan Haka Derbyä oli katsomassa yli 8000 ihmistä, ja tämä luku päihittää HJK:n katsojamäärät, kun HJK:lla omassa pelissään oli vain 7400 katsojaa, kun pelasivat kärkijoukkueen VPS vastaan. Hyvä lukema toki sekin. On, joo, mutta sitten taas video, joka tulee tänään julki, jossa itse olin katsomassa peliä, niin väitän, että katsomossa oli 5000 ihmistä ja loput Okei. lipuista oli jaettu. Niin, Niin. että oliko NS myytyjä lippuja 7445 ja ei niin sanotusti paikalla olevaa väkeä. Näin se oli, että kyllä paikalle tuli ehkä 5000 ihmistä. Kyllä se nyt valitettavasti niin on. Ja en tiedä Tampereen lukuja, mutta ei siellä nyt hirveästi näyttänyt tyhjiä penkkejä oleva. Mitä ajatuksia sulle herättää se, että Veikkausliigan katsojamäärät on suuressa nousussa? Just katoin, että viimeisimmän kierroksen keskiarvo katsojissa oli yli 4000. Mitä mietteitä herättää? Joo, ja pelkästään perjantain neljäs ottelussa oli 19 800, että kyllä nyt perjantai koitu aika hyväksi jalkapallopäiväksi, että pistäköhän perjantaille päiviä. Mä nostin tämmöisen uutisen vaan Veikkausliigan sivuilta, että perjantaina Pirkanmaan derby täytti kansainvälisetkin katsojien, mitä? Perjantainen Pirkanmaan derby täytti kansainvälisestikin
katsoen kaikki klassisen derbyn mitat. Loppuun myyty komea Tammelan stadion, kaunis aurinkoinen ilta ja kotijoukkueen kannalta mahtavat voittonumerot 5-0. Derby huomioitiin maailmallakin Italiaa myöten. Italialaissivusto nosti otsikkoon nimenomaan tuloksen, mutta uutisen ohessa oleva koostevideo kertoo mainiosti eteläisemmä vittu, että on vaikea artikkeli. Eteläisemmällekin Euroopalle, että Suomesta löytyy jalkapallokulttuuria. Se, mikä Italiassa nousi otsikoihin, jäi kuitenkin kotimaan osalta päämedioilta tyysti huomioimatta. Ei jäänyt kyllä epäselväksi, että kaveri taitaa katsoa uutisia aina selkokielellä, selkosuomella. Juu, ja tavutettuna. Ja tavutettuna, joo. Mut toi ehkä toi pointti, että Italiasta ollaan, on jo niinku nostettu isosti esiin, mitä Suomessa et näe mediassa. Niinpä, kyllä. Eipä siitä eteen, mennään eteen. Mennään, joo, ei mulla sinällään sanottavaa. Siis hienoja lukujahan nämä on, ja uskon, että keli on tehnyt siis hyvin suuren vaikutuksen tähänkin asiaan, mutta kyllä mä nyt vaan kertakaikkisen sanon, että jos koskaan, niin nyt on paras aika mennä katsomaan pelejä, sillä kohta toi talvi tuo puskeekin jo takaisin, ja näin. Siis mä näin, totesin itselleni tuossa yksi päivä, olin parvekkeella, ja sitten pohdin, että voisi mennä sisälle, mutta sitten mä sanoin itselleni, että en mene. Nyt kun on tämmöinen keli, niin en mene. Ja miettii, että koht nämä on ohi, niin se on surullista, että toukokuun on puolivälissä, ja nyt jo miettii, että vittu, koht se syksy tulee jo. Niin on. Se on ihan järkyttävää. Ja kyllä mä mietin itsekin, kun mä kävin tänään partsilla ja ajattelin, että jos nyt sen aikana, kun mä käyn äänittää varsin, tonne on tullut lunta, niin mä hyppään sieltä partsilta alas, koska oikeasti mä en jaksa enää. Nyt tämän sään on paras pysyä täällä. Ja kyllä voi sanoa, että kun kävin katsoa tuossa Knistanin matsia, niin siis peli oli aivan järkyttävän surkea, mutta kyllä siitä vaan kertakaikkisen nautti, kun oli hyvä sää. Miten nopeasti, niin sait NS-aurinkokatsomon puolella, niin haittasiko aurinko? Ei yhtään. Siis 100 kertaa vähemmän kuin Bolt Areenalla. Mun mielestä sen nimen ei edes tarvisi olla aurinkokatsomo, koska siihen ei paistanut aurinko muualle kuin ensimmäiselle riville. Joo, en mä siis tiedä, että onko se siellä aurinkokatsomo, mutta mä ajattelin vaan auringon puolelta, että onko se aurinkokatsomo. Mutta... Joo, ja sen nimitys on siis aurinkokatsomo. Okei. Okay. Oot ihan oikein jäljellä, mutta ei se niin kuin, jos et mene ekalle tai tokalle riville, niin aurinkosta ei ole mitään ongelmaa. No niin, hei, meillä oli toisena meidän uutisena, tai tämä itse asiassa kolmas, mutta lukee, missä nähdään kauden ekat potkut, Turku vai Helsinki, niin tähän me taidettiin saada vastaus. Me saatiin vastaus, ja nyt mä esitän sulle kysymyksen, missä me nähdään kauden toiset potkut. Kyllä ne Turussa tulee kohta. Ei voi jatkuu kauan kyseinen show. Keksitkö Turkuun sitten paikkaa ja Asaralle? Sibilla. Kolmio draamaa. Kyllä, kyllä. Tai miten se olisi Koskela? Oi, oi, siinähän olisi. Siinä olisi ihan hyvä nosto, mut pitää kyllä parantua paljon, mennään kohta matseihin, mutta Inter kyntää. Viimeisenä uutisena me annettiin etsintäkuulutus. Missä oikein on IFK Marianhaminan pelaaja Reid? Joko on lähtenyt kotiin, tuliko koti-ikävä, mikä oikein vaivasi? Ja meidän tarkat kuuntelijapoliisit löysi Reidin. Hänhän on nähty siis Marianhaminan otteluiden katsomusta, eli ei ole ainakaan himaan lähtenyt, ja ilmeisesti kaverilla on jotain loukkia ja palaa sitten tehtäviinsä heti loukin jälkeen. Se on ainakin ilouutinen, koska sä oot kehunut Reidiä niin paljon, että mäkin haluaisin päästä näkemään kaveria. Just näin, mä koitin tässä just etsiä sitä Instagram-viestiä, missä siitä Reidistä oli, mutta en valitettavasti nyt löydä sitä, mutta kyllä se oli täällä, että kyllähän edelleen IFK Marianhaminaan kuuluu ja siellä on, mutta loukkaantuneena. Kyllä tosta olisi maali pitänyt tehdä. Tää jengi on täys varssi. Jälleen kerran ollaan saatu käytyä läpi Veikkausliigan jännittävä kierros. Joukkueet on melkein pelannut samat määrät otteluita. HJK ja SJK on pelannut yhdet enemmän. Mutta käydään läpi tää mennyt kierros. Ootko valmis? Yes. No aloitetaan Helsingistä, missä HJK isännöi VPS. Tästä me jo vähän mainittiinkin jotain, mutta tosiaan HJK sai tehtyä vain yhden maalin VPS2 jalkapallossa. Se tarkoittaa sitä, että VPS voitti ottelun. Mä olin itse tätä katsomassa, mutta mä kysyn sitä ennen. Onko sulla jotain kommentoitavaa tähän matsiin? HJK on tehoton, ei muuta. Ja vaaraton. Ja kolmantena
Minkälainen oli väliaikashow? No väliaikashowhan oli erittäin viihdyttävä varmasti siellä pelanneille. Siellä pelattiin. Mikä sen nimi on Se on tämä? semmoista, mikäköhän se, mä oon itsekin 2 kertaa semmoista pelannut, mutta siis semmoiset isot pallot sun päällä. Niin, se pystyt Kupla, taklata ja kuplafutis. varmaan joku Jotain tämmöistä. kuplafutis. Niin, mä uskon, että se oli erittäin viihdyttävää henkilöille, jotka siinä pelas. Katsojana mulle jäi ehkä vähän sellainen fiilis, että ehkä saatte sitten niin viihdettä, mutta se kuitenkin siis oli siellä, mikä on niin kuin järkyttävän hieno asia. Mä voin vielä antaa yhden vinkin hoikoille, kun tätä katsotte. Että just kun teette tommosen, ja se on siellä keskellä kenttää, niin joo, se on kiva, mutta kuten sanoit, niin sä et oikein siitä saa mitään. Niin se vaan pitää rajusti ränkätä, että mille katsomolle sä teet sen väliaikashown, ja laittaa se sinne niiden lähelle. Se on vaan ikävää, mutta se on vaan fakta. Joo, ei yhtään huono, mutta se oli myös positiivista, että siellä oli niinku kuuluttaja, että kaikki sinällään ymmärräs, mitä niinku nyt tulee tapahtumaan. Okei, se on hyvä. Et se oli todella positiivista, ja mä lähden nyt sille, että mä en edes sano mitään negatiivista. Hienoa HJK, kun teitte. Noin sen pitäisikin mennä. Jo Virossakin osataan tämä juttu, niin kyllä nyt viimeistään tässä vaiheessa Suomessakin täytyy väliaikaisuut olla, Joo, olkoon se joo. mitä tahansa. Mutta tosiaan VPS otti sieltä 3 pistettä, ja olin ottelua katsomassa. Oli ihan ok viihdyttävä ottelu. Oli kiva huomata se, kuinka VPS toimi hyökkäyspäässä hyvin simppelisti, ja sitä oli todella kiva seurata. Sen sijaan heidän avaaminen, niin se oli mun mielestä ihan järkyttävällä tasolla välillä. Toi Pitkänen, niin aivan järkyttävän huonoja avauksia puolustuspäässä, mutta hei ja onneksi se HJK-ruuti oli täysin. Mä sanon videossa kylmää, mutta sille ei taida olla mitään väliä, onko se kylmää, mutta se on märkää se ruuti. Sen avulla sitten VPS otti loppujen lopulta voiton 2-1-2. Matkataan Ouluun. Mennään sinne. Mennään Ouluun. Täällä ottelu IFK Marjanhaminaa vastaan lukemilla 1-1. En rehellisesti katsonut ottelua ja ei kiinnostanut pätkääkään, mutta sähän sait tästä kovan pisteen, sillä Koffeyhän siellä maalasi. Ashley Coffey, sanotaan, että se oli pientä surua mun viime viikonlopun veikkauksiin. Oli HJK:lle 3-0 voittoa, oli, no kun oli Hakalle 0-2 voittoa. Mutta tämä oli mun ainoa tommonen pieni pilkahdus onnea, että Koffe kävi iskemässä. Ja 1-1 AC Oulu IFK Marja, kyllä on Oulullakin vaikeeta. On ja kerta kaikkisen tylsää katsoa Oulun kotipeliä. Mun mielestä se on tämän kauden tylsintä futista. Mä en oikeastaan Oulun matseja kattonut, mutta varmaan seuraavaksi ottaa Oulu katseluun. En ole päässyt vielä siihen kiinni, pitää antaa heille mahdollisuus, mutta mulla ei ihan hirvittävästi sanottavaa Oulusta tällä hetkellä ole. Oulusta me voidaankin siirtyä sitten todella viihdyttävää jalkapalloa pelaavaan SJK:hon, joka nappasi jälleen uuden voiton ja tätä kautta vakiinnutti paikkansa Veikkausliigasarjataulukossa kakkosena. SJK siis voitti FC Interin lukemin 3-1. Rumia lukemia oli pelastamassa Smith Interiltä, joka teki ensimmäisen maalin, ja sen jälkeen SJK veiki ottelua ihan omanaan. Tätäkään en valitettavasti kattonut, olisin halunnut, mutta oli muita kiireitä. Sen sijaan on pakko kyllä sanoa, että on se SJK:n keskikenttä kerta kaikkisen kovassa liekissä. Jälleen kerran Hannola palkittiin ottelun parhaana pelaajana, ja on se kiva nähdä, että kaverin ura sai nyt uuden liekin ja nousun. Viime kausi ei ollut mikään huippu, mutta nyt pelaa loistavasti, niin on todella kiva homma. Mutta mä haluan nostaa tästä yhden pienen jutun. Saat lähes lomalle suurin piirtein tämän äänityksen jälkeen. Et mä en usko, että sä ihan hirvittävästi siellä Suomen futista katot. Toivon ainakin, että otat sen loman kannalta. Voit sä muutaman matsin katsoa sieltä sun täältä tai tuloksia. Mutta kun sä tuut sieltä, niin Inter on pelannut siinä 2 matsia. Ja ne on Ilvestä vastaan vieraissa. Ilves koko sarjan kovakuntoisin joukkue. Ja se on VPS vastaan vieraissa viikon sisään. Uskotko, että Vesa Vasara on valmentajana, kun sä et ensi viikolla äänitä munkaan, vaan sitten seuraavalla viikolla, eli 2 viikon päästä, niin onko Vesa Vasara vielä Interin luotsina? Kyllä mä nyt veikkaan niin, että Vasara ei kykene suorittamaan näissä peleissä, ja meillä on sitten puhuttavaa 2 viikon päästä. Joo, toki siinä olisi chanssi vaihtaa koko kauden suunta, ottaa 2 erittäin isoa päänahkaa, mutta aika vaikeat peitto Interille tulossa ja mahdollisesti siis
pahimmassa skenaariossa 9 pelin jälkeen heillä olisi vasta 5 pistettä. Se on järkyttävän heikko tulos. Ja nyt mennään mun ylpeyden aiheeseen, sun pettymykseen. Ootko sä valmis? No, mä kai. No, oot sä kai. Ilves teki sen, minkä minä sanoin. Voitti kolmannen ottelunsa putkeen. No 4 voittoahan heillä on putkeen, mutta joo, sanoin sen eri kohdassa. Ja 5-0. 5 maalia Tako Hakan verkkoon. Mitä sä muuten sanoit siihen tulokseen? Mitä sä sanoit? Kerro. 0-2. 0-2. Se meni niinku 7 maalilla väärin. Mut saanko puolustella vähän? Puolustele ihan vähän. Siis kun mä rupesin katsoa tätä matsia ja mä tiesin, että mä oon tämän Hakalle laittanut. Ja mä olin ihan varma, että Hakasen voittaa. Mulla ei ollut mitään pientäkään epäilystä. Ja sitten tuli Mastokankaan pilkkuma, että no tästä eka. Ja siihen asti niin kun mä olin aivan sata varma, että Haka voittaa. Mutta se epäonnistuminen muutti ton pelin aivan täysin. Sen Siis jälkeen sä tiesit, että nyt meni väärin. en mä siitä kohtaa tiennyt, että se väärin menee, mutta Haka muuttui ihan täysin siitä epäonnistumisesta. Mä en tiedä, mitä tapahtui, rupesiko Ilves keskittymään enemmän, huomasiko ne, että alku ei ole mennyt ihan meidän putkeen. Nyt mä en näitä sen pikkaraisen taklauksen siellä rankkariin esimerkiksi. Mitä helvettiä? Et Joo, sä nyt oli kyllä. boksissa vedä tommoista taklausta. Sanoit, että yhdessä jaksossa pikkaraisen vähän runtua, niin joo, allekirjoitan, kun näin ton taklauksen. Sitten ehkä sarjan niin kuin, ehkä odotuksiin nähden huonokuntoisin hyökkääminen ampuu pilkkua ja aivan paskapilkku. Ei tee hyvää hänen itsetunnolle Ei ajatellen. todellakaan. Niin siinä kyllä muuttui toi peli ihan täysin siihen epäonnistumiseen. Voi olla, että Hakal vähän tipahti päät, että vittu, että ei onnistunut. Tai sitten Ilvekseen tuli, että nyt äijät oikeasti fokus. Mutta jotain ihmepulveria siellä on varmasti vedetty. Kuulostaa hyvin väärää, että Eremenko on eri joukkueessa, mutta siis he käänsi aivan totaalisesti ton ottelun kurssin ja tuhosi Hakan. Ja kyllä mä sinällään on sun kanssa samaa mieltä, että ei tämä nyt ollut mikään ennustettavissa ollut asia, vaan tuolla on siis sattunut jotain aivan käsittämätöntä. Ei se ole täysin Ilveksen hyvästä pelistä kiinni, vaan nyt on vaan kaikki tähdet osunut kohdalleen ja Ilves sitten marssi tästä ottelusta noilla lukemin voittoon, mutta Kyllä, mun pakko sekin sanoa, mutta ei 5-0 tulosta kasa sillä, että hei äijät nyt fokus. nimenomaan, joo. Kyllä siinä jotain muutakin on, mutta siihen pilkkuun asti mä olin niin kuin ihan täysin varma, että Hakatan hoitaa. Ja en yhtään syytäkään tässä, kun katsoo tilastoja, niin Haka oli paljon skarpimpi alussa ja vasta ton pilkun jälkeen katsoo tilastoja, niin sitten Ilves alkoikin vasta pelaamaan. No, mennään sitten seuraavaan. Tästä sä voit olla itse asiassa pikkusen, ei kun et voi, nyt alan vittuilla sulle. Aha. Siirrytään Oulun kylään, siellä Knistan pelasi Kupsin kanssa 0-0 tulokset ja olin tätäkin ottelua katsomassa ja haluatko aloittaa? No en välttämättä, mutta kuten taisit aikaisemmin sanoa, että vähän tylsä matsi, niin oli kyllä telkkarin välitykselläkin aika mitään sanomaton matsi. Katoin tuon itse asiassa ihan loppuun asti just saman tien, kun loppui sen, niin alkoi mun live tuosta Valioliigan päätöskierroksesta, mutta aika lailla sanotaan, että pyöri taustalla toi matsi, koska tein kaikkia alustavia juttuja liveä varten taustaa YMS, mutta maaleja, kiitos lisää. Paljon oli, muutama ensikertalainenkin taisi olla kentällä. Joo, kyllä se pitää paikkaansa ja kun tätä katsoin, niin ajattelin, että no nyt on kyllä vuoden tylsin jalkapalloottelu ja sitä se vähän tahtoi ollakin. Knistanilla 11 laukausta, 0 laukausta kohti maalia ja se vähän sitten ehkä heijastui myös sitten yleisöön, että okei, ei tässä nyt maalia tulla tekemään, se on Kupsi, joka tämän ratkaisee, jos ratkaisee ja sen sijaan Kups päätti tuhlailla, ei saanut oikeastaan juuri yhtään kunnollista vetopaikkaa aikaiseksi hyviltä paikoilta. Yksi läpiajo ja siinäkin epäonnistuttiin pahemman kerran. Mulle ei hirveämmin ole sanottavaa. Nyt kyllä pystyn sanoa, että Kristianin ottelutapahtuma, niin pystyn antaa peukkua. Ne oli hyvin järjestetty ja suosittelen kaikkiin mennä katsomaan Oulun kylää vähän futista. Joo, varsinkin jos vertaa siihen, mitä se oli aikaisemmin. Kyllä, joo, ehdottomasti. Mitä sä oot mieltä niin kuin Kupsista noin yleisesti? Vakuuttiko? No, Kuitenkin ainoa joukkue tällä kaudella vielä ilman tappia. ei se kyllä vakuuttanut
Siinä juteltiinkin pikkusen seuralaiseni kanssa, että kyllä nyt Ari Lahtea vituttaa, että jälleen on investoinut väärässä kohtaa väärään asiaan, sillä jos tuossa olisi yksi kova ulkomaalaishyökkääjä, niin mä veikkaan, että kauden lopussa se ei olisi enää HJK, joka olisi yhden pisteen KuPSia joholla, vaan se olisi KuPS, joka johtaisi yhdellä pisteellä. Mutta kyllähän me nyt tiedetään, kolmen kierroksen jälkeen Ari Lahti hankkii tuonne kovan ulkomaalaishyökkääjä, joka ei saa formia ylle, ja sitten oli jo liian myöhäistä, ja KuPS hävii yhdellä pisteellä mestaruuden. Niin siis miettii, että KuPS, mietit tätä, KuPS nolla tappio tällä kaudella. Kuulostaa aika hyvältä. HJK antoi urheilutoimenjohtajalle potkut, antoi valmentajalle potkut, kriisi. Pisteet ero 1. Okei, Mieti. KuPSilla on yksi peli vähemmän, mutta silti fakta on se, että ero on 1 piste. Mun mielestä tämä on se iso syy, minkä takia HJK voittaa vuodesta toiseen. Tulee tänäkin vuonna mun papereissa voittamaan tämä, kun nämä muut ei onnistu ottaa silloin niitä pisteitä, kun se ero pitäisi tehdä. Olen täysin samaa mieltä ja tänä vuonna mä veikkaan, että käy sama. Klubi nousee tuolta vielä mestaruuteen, mutta toivotaan, että vaasalaiset estää tämän Kyllä, tapahtumasta. kyllä ja kyllä. Ja nyt on niin kuin, miettii, että mä puhuin alkukaudesta, että missä mennään Ilves. Ilves on yhtäkkiä kolmantena. Mennään ihan just. Me ollaan käyty kaikki matsit. Ollaan käyty. Ollaan käyty. Heikkinen, jos Lahti käydään kohta Marjuksen kanssa, niin voidaan mennä tähän sarjataulukkoon. Lähdetään nyt vaikka jumbotilasta liikkeelle. Heikkinen, jos viimeisenä AC Oulu pisteen erolla. Heikkinen, jos siinä 4 pistettä AC Oulu, Heikkinen, jos siis 3. Inter 10. 5 pistettä. FC Lahti 9. 6 pisteellä. IFK Mariehamina ja Knistan 8. pisteessä 7 ja 8. Sitten on jo pieni ero Knistan ja Hakanera. Siinä on jo 3 pistettä tullut näin 7. kierroksella. Haka 6. HJK 5. 12 pisteellä. KuPS 4. 13 pisteellä. Ilves myös 13 pisteessä 7 pelin jälkeen. SJK 15 pisteessä. Heillä toki tuo 1 peli HJK:n kanssa enemmän kuin muilla. Ja VPS kärjessä 16 pisteellä. Niin miettii, että Ilvestäkin mä olin heittämässä tuossa jossain vaiheessa jo ojaa, ja nyt ne on niin kuin 3 pisteen päässä kärjestä. Joo, he luottivat prosessiin ja eivät ole selkeästikään yhtään hätiköinyt, vaan yllättävän samannäköiseltä toi peli näyttää, muodostelma on sama ja sun muuta, niin ehkä se on nyt sitten muuttunut palkinnon muotoon, että hätäily ei ole kannattanut. Niin, mullahan oli se, että Ilves voi mun mielestä tänä vuonna taistella mestaruudesta, jos saa sen NS12 pelaajan sieltä katsomosta ja saa sen boomin Tampereelle. Se alkukausi ei mun mielestä sitä näyttänyt, mä olin joku pettynyt. Mä silloin sanoinkin, että miten ei voi stadion olla täynnä. Nyt alkaa sitten taas vähän mieli muuttumaan. Joo, ja varmasti tuon 5-0 voiton jälkeen, niin siis täytyy olla todella, todella kova buumi Tampereella. Mä oon hyvin varma siitä. Kyllä, siihen kova buumi ja kesällä muutama hankinta, niin se taistelee ihan mestaruudesta. Mutta kuinka on se kestää, niin sitä en osaa sanoa, mutta tällä hetkellä menee ainakin hyvin. Kuten varmaan huomasitte, meidän kierroskatsauksesta puuttui 1 peli, ja sehän pelattiin Tammisaaressa eilen. Ekkeneus Lahti. Se jäi tarkoituksella pois, nimittäin meillä on tänään vieraana Lahden Marius Könkkölä. Oikein hyvää maanantaista päivää. Päivää, kiitos. Tosiaan tarkoitus olisi sinusta vähän puhua, mutta ennen kuin mennään ollenkaan sinuun ja mennään edes mitä kuuluu, niin mennään saman tien Eikkenäs Lahteen, koska se sopii tähän jakson kohtaan vallan mainiosti. Sulle tuli 45 minuuttia, jos en väärin katsonut. Mun on pakko sanoa, että itse katsoin kyllä Valioliigan päätöskierrosta ja on hyvin, hyvin kiukkunen Veikkausliigalle, että miksi nämä pelit pitää pelaa päällekkäin, eikö voisi vähän porrastaa tai vaikka pelaa lauantaina, mutta 1-1, mitä mietteet matsista? No, eka puolella oli joukkueelta vähän kyllä vaikea, että ei oikein ehkä päästy pelaamaan silleen, kun me ollaan saatu pelaa siinä pelissä, ja se pressikin vähän epäonnistui, koska ne vaihto noit toppareit keskenään, että me oltiin niinku skautattu ne vähän eri tavalla sitten, kun ne lopulta pelasi, että se meni sille aika vihkoon. Ja sitten tietenkin huomasi, että jengillä oli selkeästi ollut vähän huonompi matkustuspäivä, että me oltiin koko ajan vähän myös muutenkin aikataulusta ja jotenkin ei oikein lähtenyt. Ja EFA oli aika selkeästikin, tai ainakin osittain parempi siinä ekalla jaksolla. Ja sitten tokalla jaksolla ehkä EFA sitten otti vähän enemmän vastaan ja antoi meille sitten pallohallinnan. Ja onneksi me sitten saatiin lopulta tehtyä yksi sentään, mutta
kaiken kaikkiaan niin kyllä iso pettymys tuloksellisesti kyllä ehdottomasti. Niin siellä oli lahtelaista vertakin siellä alakerrassa, kun oli Arjan Gabashi teitä vastassa saman tien. Kyllä. Miltä näytti, tai millainen on, me ollaan täällä puhuttu, me ollaan käytetty nimeä Tammisaaren liikuntapuisto, mutta miltä Tammisaaren jalkapallopyhättö näytti? Kenttä oli erinomainen alustana. Tietenkin sitten noin tälleen stadikka mielessä, niin muuten niin aika pienehkö. Ja voisin käyttää sanaa sellainen söpö pieni pyhättö, että ihan tunnelmallinen kyllä, ei siitä pisteet. Ja oli kyllä yllättävän hyvä tunnelma. Okay. Tunnelma suhteessa katsojamäärään kuitenkin, että ihan mun mielestä ihan siisti paikka. Ja kenttä alusta oli erinomainen kyllä. Millainen alusta siellä oli? Onko se tätä uutta, mitä on Tammelassa? Ja... Joo, se on mun mielestä just se sama. Okei, me ollaan nimittäin täällä jonkin verran puhuttu, mä en tiedä, onko jaksoihin päässyt, mutta itse olen puhunut Veikkaajan kanssa ja olen oman faijani kanssa tästä puhunut ja YMS, että kun mä oon katsonut Tammelan pelejä aika monta, ja paikan päälläkin yhden, niin se vaikuttaa, että se pallo liikkuu tosi hitaasti. Ja Veikkaaja sanoi tämän saman viikonloppuna olleesta Gnistan pelistä, kun hän oli paikan päällä, sielläkin on tätä uutta, onko se nyt hiekkaa siellä tekonurmen joo, sisällä, käsittääkseni joo. Niin onko siinä niinku pelaajalle mitään, koska mä en tiedä, johtuuko se Tammelan kuvakulmasta sit se, että se näyttää hitaalta, mutta tuntuu, että se pallo ei liiku mihinkään. Mä veikkaan, että se voi liittyä kuvakulmaan, koska kun me pelattiin se avausottelu siellä, niin se tuntui taas siltä, että se pallo liikkuu ihan sairaan nopeasti. Okei. mutta mä veikkaan, että toi voi olla joku tämmöinen visuaalinen efekti myös. Mä oon vähän epäillyt, koska jokuhan siitä olisi puhunut, jos siitä olisi niin selvä ero. Mutta se jotenkin, en mä tiedä, kun se pöllähtää, niin vaikuttaako se jotenkin silmään tai jotain vastaavaa, joo, se siis, hiakka sieltä. Mut. Joo, mun mielestä... Ainoa nega noista uusista kentistä on se, että jos sä kaadut siinä, niin sun menee melkein heti ihan niin kuin verille jalat. Et se on tosi niin kuin tappava se alusta siinä mielessä, että aukeaa kyllä polvet tosi helposti. Mutta kyllä mä mieluummin pelaan tommosilla kuin semmosilla purrukentillä kyllä ehdottomasti. Okay. Onko siinä jotain muuta positiivista plussaa, jos kerran on niin kuin ero, että mieluummin pelaat jakalla? No just se, että pallo liikkuu nopeasti, se on enemmän semmoinen luonnonnurmityyppinen. Se on lähempänä luonnonnurmea kuin noi muut tekonurmet. Et siinä mielessä siinä tulee semmoinen, siinä pystyy pelata tosi efektiivistä putista. Tiedät sä, ollaan paljon puhuttu, mennään varmaan tänäänkin jonkin suomalaispelaajan loukkaantumisiin, kun sullakin niitä jonkin verran on, ja on puhuttu aina, että tekonurmisen aiheuttaa, niin onko sun tietoa, että onko tuolla tyylillä mitään siihen, että joustaako toi enemmän tai mitään vastaavaa? Toi joustaa ehdottomasti enemmän, että toi on hieno juttu kyllä siinä mielessä, jos noita saataisiin vielä enemmän, varsinkin sen ikäisille pelaajille, jotka on murrosiässä, kun silloin niitä rasitusmurtumia ja muita voi tulla helposti, niin tuommoisia kenttiä, kun saadaan enemmän, niin ne kyllä vähenee ihan varmasti. No niin, tämä auttaa se, että mun kannattaa olla hiljaa näitä kenttäjutuista ja pohjista. Mä vaan liputan riihmeen aitoon nurmeen tuolla pallokentällä. Sitä ei ole voittanutta, mutta hei, mennään teikäläiseen nyt, kun ollaan päästy tuosta viikonlopun peleistä läpi. Miten menee? Mennään ihan alusta. No vähän vaihtelevasti. En ihan rehellisesti ole hirveän tyytyväinen ollut omiin peliminuutteihin ja roolitukseen, että siinä mielessä niin ei niinkään hyvin, mutta olen ollut kyllä ihan tyytyväinen niin kuin siihen, että on pysynyt terveenä ja ihan sinänsä omasta mielestäni ollut omalla tasolla, että ei siinä mielessä, mutta ollut kyllä vähän yllättynyt tähän menneeseen rooliin, mutta se on futista. Sitä se valitettavasti on. Nyt sanoit, että sait Helsingissä tällä hetkellä 2 päivää vapaata annettu pelaajille Lahdelta. Kyllä. Mitäs Helsingistä 2 päivää ehtii tehdä? Nauttii kelistä ja ottaa iisisti ja yrittää nolla tuota peliä. Onko joku semmoista tietty paikka, missä on kiva nauttia kesästä, kun oot Helsingissä? Kyllä tuo alla siipuilla on aika hyvä niin kuin ihan silleen palautumisenkin kannalta. Että pääsee vähän uimaan ja saunomaan ja muuta, että se on aika ideaali. Kyllä, olen täysin samaa mieltä, vaikka mun ei enää tarviikaan mistään palautua, mutta silti on kyllä nauttinut siitä kovasti. Mutta hei, mennään vähän sun uras taaksepäin. Ei mennä ihan sinne alkuun. Tai mä voin tässä nopeasti kerrota, voit korjaa, jos mä oon väärässä, jos mä oon tehnyt väärin mun taustottamisen. Mutta Espoossa lähtöisinkö? Joo, no siis teknisesti olen syntynyt siellä, mutta ihan siis helsinkiläinen olen. No okei, okay, niin okay, vaan annetaan helsinkiläinen. Kuipsista
ura alkoi Sapaan, sieltä Käpään, HJK junnuihin, ja siellä olit muun muassa Kasper Terhon, Meriluodon, Sadikun, ja olisiko Leon Valtakin ollut samaan aikaan, joo. Aika kova nippu junnuissa. Se oli ihan poikkeuksellinen ikäluokka kyllä kieltämättä. Ja sieltä sitten matka jatkuu. Mun mielestä sanoit jossain, tai joku sanoi jossain, että mieluummin johonkin hyvään akatemiaan kuin kakkoseen pelaamaan klubin alla neloseen, niin matka jatkuu Belgiaan Genkin akatemiaan. Mutta ennen kuin mennään Genkiin, niin sä kävit mun tietojen mukaan myös Aston Villa ja PSVn leirityksillä, niin miten Genk valikoitui? Se oli loppujen lopuksi aika yksinkertainen ja helppo päätös siinä mielessä, että jotenkin se fiilis siellä ja siitä seurasta niin tuntui niin kuin semmoiselta hyvältä stepiltä ja jotenkin oikealta itselleni, että se ei ollut silleen tuntunut niin kuin liian isolta seuralta, mutta sitten kuitenkin iso seura. Että se oli vaan jotenkin semmoinen, ei sitä sen enempää alettu niin kuin analysoimaan tai tutkimaan, vaan se jotenkin tuntui vaan sitten niin kuin oikealta ratkaisulta. Oliko sulla mahdollisuus valita itse näistä kaikista seuroista vai oliko se vähän niin, että päädyttiin vaan tilanteeseen, että no Genk on se, joka nyt mut haluaa eniten vai Joo. minkälainen se tilanne, valintatilanne oikein oli sulle? Se oli enemmän niin, että Genk vaikutti kaikista halukkaammalta, vaikka kaikki kolme oli kyllä selkeästi kiinnostuneita, niin se oli myös vähän siitäkin, että totta kai tuollaisessa tilanteessa kannattaa miettiä, että kuka niin kuin eniten haluaa, mutta kyllä siinä oli kaikki kolme kiinnostuneita loppuun asti, mutta tuohon sitten päädyttiin. Mitäs vuotta tämä oli? 2018? Joo, 2018 lopussa mä tein sen, niin kuin voisi sanoa, pre-kontraktin sinne sitten. Jos mietitään vaan niin kuin tälle hauskasti pohtien, että missä Aston Villa oli 2018, niin oli jos en mä nyt väärin muista, niin ne oli vielä, mestaruussarjassa. Kyllä, ne oli championshipissa silloin, kyllä. Joo. Ja nyt eilen päätty kausi, niin sarjan nelosia ja mestareiden liigaa, niin on aika monen muutama vuosi mennyt siitäkin välistä. Kyllä. Mutta sä kerkesit hei nähdä kuitenkin belgialaista jalkapallokulttuuria ennen tuon koronan iskemistä, niin mitä eroja sulla tulisi mieleen tuossa belgialaisessa futiskulttuurissa verrattuna suomalaiseen? No siellä ehkä se kaiken ydin on loppujen lopuksi niin kuin pallo ja pelaaja. Niin kuin mä voisin kyllä sen niin kuin sanoa, että siellä se mennään tosi pitkälle, kyllä ikäluokiset aletaan vasta keskittyä sitten vähän niin kuin muihin juttuihin, että just niin kuin taktiseen osaamiseen, fyysiseen osaamiseen, kaikkeen mitä sitten tarvitaan lopulta niin kuin isojen poikien peleissä, mutta sitten niin kuin kyllä se tosi, ne pelaa tosi pitkälle semmoisilla ihan pikkukentillä, että tulee mahdollisimman niin kuin tavallaan niin kuin hyvän niin kuin semmoista oikeanlaisia tilanteita. Sen ikäisille, että kyllä siellä tosi, mä en nähnyt siellä yhtäkään pelaajaa, joka olisi vaikuttanut silleen, että tolle ei ole niin hyvä tatsi, mutta se on vähän parempi muissa asioissa. Että semmoista ei ollut yhtäkään semmoista pelaajaa, että kaikilla oli niin kuin tosi hyvä tatsi palloa ja jotenkin se oli niin kuin niillä veressä siellä, että se on se ihan kaikkea ajoa ja siitä lähdetään sitten niin kuin rakentaa päälle. Että musta tuntuu, että Suomikin on tietenkin mennyt paljon eteenpäin tuossa, mutta kyllä se on niin kuin tosi erilaista siellä tuossa mielessä. Onko sun kyky haastaa tullut sieltä Belgiasta vai onko se ollut taito, jonka sä oot omannut jo ennen tuota Belgian reissua? No kyllä se on aika pitkään ollut, että tietenkin se jalostui sitten tuolla Belgiassa, mutta kyllä se on ollut vaan niin kuin siitä, että on tehnyt ihan pikkupojasvasti vaan ihan sikana toistoja omalla ajalla ja muuta. Että kyllä se on tullut niin kuin ihan sieltä, mutta tietenkin se niin kuin jalostuu tuollaisella vaatimustasolla, kun siellä oli. Mulle on syötetty pitkään semmoista propagandaa, että silloin kun tämä Belgian kultainen sukupolvi, mikä nyt alkaa olemaan ohi, se yksi sukupolvi, mikä ei sitten mitään voittanut lopulta, niin että se olisi rakennettu niin, että isokokoiset hyökkäjät laitettiin jo ala-asteella yhteen luokkaan, urheiluluokkaan ja puolustajat toiseen ja jotkut kolmannet kolmanteen, niin mä oon nimittäin levittänyt tätä samaa propagandaa, niin näkyykö siellä mitään tuommoista niinku erilaista jaottelua kuin esimerkiksi Suomessa akatemiassa esimerkiksi? No tohon mä en osaa silleen vastata, että onko toi totta, en voi sanoa, että ei olisi totta, mutta ehkä sanoisin, että niinku jos miettii sitä, että jos tarkoitat, että jos jotkut on niinku isokokoisempia, jos jotkut on niinku heti nuoreksi, niin oliko se niinku ehkä tarkemmin osoitettu, että sinusta tulee tämän paikan pelaaja tai ei vastaava? Itse asiassa täysin vastakohta tuossa Okay. mielessä. Eli siellä niinku tosi varhaisessa iässä sua pelotetaan monille eri paikoilla.
että sä opit pelaa. Mäkin pelasin siellä, niin kuin, vaikka tietenkin pystyn nykyäänkin pelaamaan monilla paikoilla, mutta siis siellä tosi paljon kyllä niin kuin, vaihdellaan paikkoja ja muuta. Että se on niin kuin, että kyllä se vasta niin kuin, yritetään mahdollisimman myöhäiseen saada se tietty oma pelipaikka, koska kaikilla se jossain vaiheessa tietenkin tulee ja kyllähän se tiedetään siellä. Mutta musta tuntuu, että siinä vaan yritetään niin kuin, tuoda semmoista monipuolisuutta ja sitten pystytään myös katsoa, että hei, jos tämä paikka onkin parempi tai hei, jos tämä onkin enemmän sun paikka, niin se on ehkä liittyy enemmän siihen. Ja ylipäätään siihen, että sä pystyt pelaamaan niin kuin monipuolisesti futista. Mites muuten se kokemus? Mä luin tosta jutusta, että sait 16, kun sä menit. Joo, Ja kyllä. sit sä menit asumaan, jossa luki, että eläkeläispariskunnan omakotitaloon. Ja Joo, tämä se pariskunta on. ilmeisesti työskenteli seuralla tai jotain vastaavaa. Kyllä, kyllä. Ja se oli sitten niinku reenejä ja etäkoulua. Joo. Aika lailla semmoista perusarkea, että sitten kun se koronakin kuitenkin siinä jossain vaiheessa tuli ja pyöri sen koko loppuajan enemmän tai vähemmän, niin kyllä se oli aika semmoista niin kuin simppeliä se arki, että futista ja kouluun sen verran, mitä jaksoi tehdä. Niin, mutta oliko se niin tietyllä tapaa kermasen kuulosta, mitä voi täällä kotisuomessa olla, että sanot, että mä lähden nyt Belgiaan pelaamaan jalkapalloa, niin onko se arki vaan niin kuin periaatteessa sitä, että reeneissä mennään ja etäkoulua tullaan tekemään kotiin tuntemattoman pariskunnan niin kuin säännöillä periaatteessa? Joo, siis eihän se niin kuin sinänsä mitään niin kuin helppoa tai semmoista, että siitä niin kuin välttämättä nauttisi ihan koko ajan, että olihan sekin aika niin kuin rankkaa silleen. Ja kun oli vasta 16-17, niin kyllä se oli aika, niin kuin, aika rankkaa henkisestikin se alku, koska sä oot koko ajan väsynyt ja sitten kun se treenien tempo ja intensiivisyys ja muu niin kuin oli eka vähän semmoinen, ei nyt shokki, mutta siis silleen, että siihen piti tottua se 2-3 viikkoa, niin kyllä se sitten alkoi tietenkin rullaamaan, mutta joo, ei se mitään semmoista niinku chillailua ja nauttimista ole pelkästään. Kyllä se oli aika semmoista. Sitten kun heillä on tosi tämmöinen niin kulttuuri, että niin kauan ennen kuin sä oot oikeasti niinku pro tai pelaat miehissä tai breikkaat jossain muualta YM, että sä oot siellä akatemiassa, niin sä oot tavallaan niinku aika nobody. Että et siellä ei mitään semmoista niinku leijumista ja sen tyyppistä katsota niinku yhtään. Ja mä voin antaa siitä semmoisen esimerkin, että siellä ei saanut ennen sitä U18-ikäluokkaa, missä mä sitten alussa sitten kyllä pelasin, niin siellä ei saa käyttää mitään muuta kuin mustia kenkiä esimerkiksi. Okei. Okay. Ja se, että onko mä tästä samaa mieltä, että noin pitäisi toimia, niin joo, en osaa sanoa. Mutta siinäkin on semmoinen takana vaan periaate, että, niinku, että vedetään niinku low-key meiningille, että me te ette ole vielä niinku tavallaan missään. Mutta sitten kuitenkin kaikki tietää, että ne on tosi lahjakkaita pelaajia, mutta se vaan laitetaan niiden päähän, että te ette ole vielä niin kuin mitään. Niin mun mielestä mä tavallaan kyllä tykkään tosta tosi paljon, koska kun puhutaan 13, 14, 15, 16-vuotias pelaajista, niin se on tosi tärkeää, että pysyy niin kuin jalat tosi niin kuin maan pinnalla ja tietenkin myöhemminkin. Se on pitkä ura, jos 14-vuotiaana menee jo hattuun. Niin jo, niin jo. Menestys, niin se on pitkä ura. Mutta joo, eka tuli korona, sitten sulla oli kai jotain rasitusmurtumaa selässä, ja se Belgian visiitti loppui siihen. Sitten tulit Suomeen, mutta mulla on tämmöinen guotti taas ennen kuin tulit Suomeen. Verkot laitettiin vesille, ja Könkkölälle avautui useita mahdollisuuksia mennä testileireen ulkomaalaisiin seuroihin. Niin missä sä kävit ennen AC Oulu? Tai oisit päässyt käymään ennen? Ne oli lähinnä belgialaisia ja hollantilaisia seuroja. Oli akatemian vaihtoehtoja vielä ja sitten oli sarjaporasta alempia potentiaalisia vaihtoehtoja. Olisi varmasti ollut. Se ei sitten, se kävi aika nopeasti sit se tammikuu. Et siinä ei sitten hirveästi loppujen lopuksi päästy niinku oikeasti kiinni niihin testeihin, että et se ei sitten muuttunut semmoiseksi oikeaksi. Olisin varmasti päässyt sinne testeille, mutta sitten se ei missään vaiheessa ihan mennyt sit niin, mutta sitten tosiaan tuli Oulu kontaktoi aika silleen, niin kuin, mites nyt voisi sanoa, nopeasti, aggressiivisesti, tai siis halusivat niin kuin nopeasti, koska siellä oli siis entisiä tuttuja valmennuksessa ja näin, niin sieltä kyseltiin nopeasti, niin sitten tavallaan sit se alkoi vähän silleen kiinnostaa, vaikka meillä nyt oli se tavoite, että ei menisi takaisin Suomeen, mutta sitten se jotenkin, he olivat niin kiinnostuneita sitten, ja miesten pelit on miesten pelejä, että sitten se tavallaan, niin kuin, se tapahtui tosi nopeasti lopulta, se Oulun siirtyminen sitten. Oliko sulla
Sä mainitsit jo, että siellä oli tuttuja. Mikä olisi päällimmäinen syy Ouluun siirtymiseksi? Oliko miesten pelit tutut vai? Mä uskon, että sulla olisi kuitenkin varmasti Suomessa ollut muitakin ottajia. Olisi voinut olla, ja mä nyt en tykkää katuasioita sinänsä, mutta siis se tehtiin aivan liian nopeasti se päätös. Siinä olisi pitänyt rauhoittaa vaihtoehtoja ja muuta, mutta tämä nyt on turha jossitella myöhemmin ja näin, mutta siis niin kuin lopulta siinä sitten Oulussa kävi, niin se oli virhearviointi, vaikka heidän sen aikainen päävalmentaja osoittikin suurta kiinnostusta ja me käytiin monta videopuhelua ja muuta, niin se lopulta sitten ei ihan mennyt niin, mutta sitä nyt on turha katua, mutta joo, se meni niin kuin aika lailla noin. Tuo on silti aika hyvä asenne, jos pystyy lähteä sillä, että ei jää mitään pahoja fiiliksiä sitten enää miettiskelemään, vaan siirtyy eteenpäin. Se oli lyhyt visiitti Oulussa. Sen jälkeen päätit sitten siirtyä Lahteen ja kiinnostaisi tietää, että minkä takia just Lahteen? No, Lahteen on erittäin yksinkertainen syy, ja se oli Mikko Mannila se syy, ja hän on multa HIK:sta aikanaan tuttu, ja mä meinasin silloin kesällä jo lopulta Ouluun päästänyt, mutta kesälläkin oli lähellä sit siirto sinne jo, mutta hän näki sen mun niin kun potentiaalin ja tietää mut hyvin pelaajana ja mun vahvuudet, niin hän oli tosi kiinnostunut ja tavallaan niin kun selkeästi halusi niin kun antaa mulle oikeasti mahdollisuuden niin kun liigassa. Et se oli hyvin helppo ja kiva. Se oli tosi, tosi hyvä fiilis tässä päätös ja mennä sinne sitten. No, eka kausi alkoi, mutta sitten päättyi aika nopeasti. Joo, se oli sitä, tätäkin yritän olla miettimättä, kun tulee aina tosi huono fiilis, mutta siis se tuntui ennen sitä loukkea, että nyt, niin kuin, että nyt tulee se kunnon läpimurto ja muuta. Että se meni kyllä just niin kuin oltiin suunniteltu ja ajateltu ja sai pelatakin tosi paljon siinä omalla lempipaikalla eli kymppipaikalla, niin se tuntui niin kuin, se niin kuin meinasi niin sanotusti, ehti vähän lähteä lentoon, mutta sitten tuli taas rasitusmurtuma, niin sille ei voi mitään, että en totakaan halua miettiä, mutta se oli kyllä harmi, että siinä kävi näin. Mä muistan silloin, kun ruvettiin Varssia tekemään ja Liigaviisas mulle mainitsi yksi kerta, että tuo Lahes pelaa tuollainen aika pirun kova kaveri kuin Könkkölä. Mä mietin, että kuka ihmeen Könkkölä, että mä en ole koskaan kuullut. Ja sitten mä päätin, että okei, että mä katson tuosta yhden matsin, missä sä pelasit. En valitettavasti muista, ketä vastaan. Ja sitten sen jälkeen ei jäänyt enää epäselväksi, että kuka on Könkkölä, koska sä pelasit aivan törkeä hyvin ja ymmärrän, kun tarkoitat, että ärsytti, koska sehän lähti todella hyvin käyntiin se kausi. Siis mä väitän, että sait meidän viime vuoden, kun aloitettiin tätä podcastia, niin sait meidän seuraa häntä osiossa. Niin mä väitän, että ennen loukkia viime kaudella, niin sait varmaan, no, keskistäkin varmaan rikottiin, mutta sait varmaan yksi sarjan rikotuimmista pelaajista. Joo, se on varmasti ihan mahdollista kyllä. Ensimmäiseen 10 peliin. Missä kunnossa mies on nyt? Ei edelleenkään ihan täysiä 90-vuotiaita Tuusas, vähän tuossa alussa sanoitkin, mutta onko nyt niin kuin mies kunnossa vai? Joo, ihan täydessä kunnossa on ja on tuntunut siitä talvesta asti, kun tulin takaisin niille, mitä nyt multa jäi vielä ne, kun kuntoutettiin se selkä siis tosi niin kuin Joo. rauhallisesti nyt, että ei tule mitään takapakkiin, niin pari liigakappeliä jäi välistä, mutta sitten kyllä se lähti niin kuin tosi hyvin heti liikkeelle ja tuntui pre-seasonilla jo sitten, että nyt tuntuu ihan samalta kuin viime kaudellakin ja koko ajan tavallaan tuntunut, mutta et niin kuin sanoin, futis on futista ja ihmiset vaihtuu ja muuta, niin ei ole sitten ehkä kaikilla valmentajilla on niin kuin omat näkemyksensä ja omat pelityylinsä, niin sitten ei ole ehkä päässyt tai ei olekaan päässyt pelaamaan sillä omalla parhaalla pelipaikalla ja minuutit on ollut aika semmoisia katkonaisia, niin ollut silleen vähän vaikea päästä semmoiseen ihan niin kuin flow-tilaan, mutta siis mulla on kaikki niin kuin ihan hyvin ja tuntuu niin kuin päivittäisessä tekemisessä ihan niin kuin omalta itseltään, että ei ole mitään semmoista, että selkä painaisi vielä tai muuta, että sellainen on tämänhetkinen tilanne. Mitä tavoitteet sulla oli asetettu tälle kaudelle itselle? No ihan ensinnäkin pysy terveenä nyt, kun katsoo noita, No se joo. nyt tuntuu, se on kuitenkin sitten loppujen lopuksi kaiken A ja O tässä futiksessa, että pysyy terveenä. Oikeastaan se, että pysyy freesinä koko ajan terveenä, koska sitten mä tiedän, että pystyn pelaamaan omalla tasolla, että mitään sen kummempien heti alussa laittaa, mutta tietenkin mitä nyt ehkä multa tuossa, jos miettii niitä hyviäkin pelejä, niin ehkä mikä tuossa vielä niin kuin vaan puuttuu on niin kuin tehot, maalit. Ja mulla vieläkin se
eka maali vähän niin kuin painaa selässä silleen, että siitä on tullut vähän semmoinen apina selässä jo, mutta en mä sitä turhaan mieti, että kyllä mä tiedän, että se tulee jostain vaiheessa ja sitten niitä alkaa ehkä enemmän ja vähemmän tulemaan sit säännöllisemmin, että se on vaan, että pitäisi saada nyt se eka byyri tehtyä, mutta ehkä se on sitten se niin kuin pelillinen tavoite, että saisi niitä tehoja, tehomerkintöjä sitten. No, me saatiin toi VPS Teemu Hytönen tekee robottitanssia, niin mä nyt en halua lisää sitä painetta sun selässä, mutta mikä tuuletus tulee sitten, kun se maali tulee? Se on hyvä kysymys. Mä en ole ikinä ollut hirveän, niin kuin, pitäisi keksiä joku oma tuuletus. Laita tuota paita sinne aina pelipaidan alle ja nosta se, että why always me? Se olisi aika hyvä. Se olisi kova ensimmäiseen maaliin. Miksi aina minä? No mitkä se oli kauden alkuun Lahden tavoitteet ja onko ne muuttunut nyt, kun kausi on lähtenyt käyntiin? No siis tämmöistä sijoitustavoitettahan meillähän ei reaalisesti sanottuna edes ole. Eli mä en tiedä, mikä on seuran tavoite suoraan sanottuna sarjataulukossa. Mutta kyllä se meidän pelaajien kesken ehdottomasti on niin kuin ollut ennen kautta niin kuin top 6. Eli se korkeampi jatkosarja, mikä sen nimi nyt tarkalleen onkaan. Mutta tietenkin kyllä meillä pysyy se tavallaan koko ajan pään sisällä samana, mutta totta kai sit varmasti seuran noilla henkilöillä tuolla hallituksessa ja muussa ja valmennuksessakin totta kai ne varmasti muuttuu sen mukaan, että mitkä on realistisia tavoitteita ja mitkä ei ole realistisia tavoitteita, mutta kyllä meillä se pelaajilla varmasti on koko ajan se päämäärä, mutta suoraan sanottuna me ei olla kyllä käyty mitään konkreettista sijoitustavoitetta, joka sinänsä ehkä joitakin meitä pelaajia vähän ihmetytti, mutta tavallaan se voi myös olla ihan hyvä, ettei sitten ole liikaa semmoista painetta, mutta se tavoite nyt ei ainakaan ole tuolla ikan neljän paikkeille, että se on ihan selvä kyllä. Veikkausliiga, että tästä taas terveisiä, että jos kaksi somea Veikkausliigasta tekevää ei tiedä, mikä yläloppusarjan nimi on, virallinen nimi on, eikä nyt pelaajakaan tiedä, mikä sen nimi on, niin voitteko te nyt laittaa joskus joku selvennyt, onko se nyt onko se mestaruussarja vai yläloppusarja vai mikä, kukaan ei tiedä. Millainen fiilis joukkueen sisällä on nyt on hetkone, onko kahdeksan peliä? Seitsemän joo, peliä pelattu, seitsemän, joo. Ja ei ole nyt ihan niin hyvin mennyt, mutta tietäen esimerkiksi yhden vaasalaisen joukkueen viime kaudelta, ne sanoi alkukauden, että kyllä tämä tästä jengi tietää, niin millainen fiilis joukkueen sisällä on tällä hetkellä laissa? Ehkä Maarihan pelin jälkeen se koheni vähän, tai siis parani selkeästi tietenkin, mutta kyllä tässä on selkeät niin kuin pelillisiä ongelmia koko ajan ollut, ja tietenkin olihan meillä vaikea alku. Tietenkin Ilves vieraassa, klubi vieraassa ja Pepsu vieraassa ja muuta. Ja yksi kotimatsikin vieraassa. Niin. sekin vielä taakeli. niin, ei sinänsä mikään ideaali alku, mutta sitä nyt ei voi myöskään ihan pelkästään selittää siltä. Mutta kyllä ihan, voin sanoa, että ihan ok, mutta kyllä siellä on semmoista pientä tensionia tietenkin, kun ei ole mitenkään kovin hyvin mennyt ja nyt alkaa taas tulee ehkä näiden muutaman tulkomerkissä helpomman tai ei niin pahan vastustajan pelin jälkeen niin alkaa taas tulla ehkä vähän kovempaa porukkaa vastaan, niin eihän se mikään ideaali tilanne ehkä siellä kopissa on, mutta siis ihan ok, ei mitään niin kuin sen kummempaa. Toi on hyvä kuulla, että lähdette kuitenkin ihan hyvillä ajatuksilla loppukautta kohti. Tämä loppukautta, vastahan tämä on alkanut, teillä on aikaa tehdä vaikka minkälaiset nousut tuonne kärkeen. Sitä mukaan, kun on lahtelaisia tai Lahdessa asuneita ihmisiä tullut vastaan, mulla on ollut aina heille yksi kysymys, ja se on se, että voitko nimetä yhden positiivisen asian Lahdesta? Ja tähän mennessä en ole saanut vastausta keneltäkään, niin voitko sinä kertoa minulle yhden positiivisen asian Lahden kaupungista? No sanotaan niin, että olisiko se Lahden satama sitten aika niin kuin hyvä, mutta sekin liittyy sitten siihen, että pitää olla kesä, että se on hyvä paikka. Onko Lahti on kiva kesäkaupunki? Niin kaikki, Suomessahan on kaikki kaupungit vähän hyviä kesäkaupunkeja. se on muuten totta, ja tota on itse asiassa jo, nyt kun mietin, niin on kuullut ja kysyn, valitettavasti vaan on niin, että kesällä joka ikinen kaupunki on kiva, että mä en ehkä vieläkään tota laske, mutta kiva, että sain vihdoinkin vastauksen. Mä oon Lahdessa vieraillut nyt 3 vuoden ajan aktiivisesti ja itse on kovasti pohtinut, että miksi se on olemassa se kaupunki, mutta Lahti on kiva kesäkaupunki, kiva kuulla. Joo. Sullahan on hauska linkki myös Lahteen.
Fajas on pelannut myös FC Lahdessa. Joo, kyllä Joo. pelasi yhden kauden, taisiko olla 98. Ja se Silloin pelasi... oli vielä ykkösessä mun mielestä ja ne Niin nousi sillä eikö siinä kaudella. ollut hauska linkki, että se pelasi Pasasen kanssa ja sä pelaat nyt Pasasen kanssa? Joo, se on aika hauska. Hauska. Eri tota... Nimittäin Veikkaaja heitti tuot hyvän lainin tuossa ennen kuin alettiin äänittää, että äijällä on kyllä hyvässä kunnossa Wikipedia. Joo, siis jos vertaa noihin muihin joukkueen pelaajiin mä kävin, joo, Suomi-futiksessa. siis mä kerran sen näin jostain, ja mä mietin, että kuka hemmetti on kirjoittanut tänne tietää noin hyvin, että onko tää joku niinku ihan inside-jätkä, mutta siis on kyllä, joo, siis kerran näin siellä mietin, että nyt on kyllä kaverilla niinku tiedot hallus, ihan niinku semmoista tietoa, että mä aloin oikeasti miettiä, että kuka ton on kirjoittanut, että nyt on niin niinku vähän liiankin hyvin lukee vielä. No kun me meinattiin, että tämä on ihan hauska kysymys, että susta varmasti näkee, että alkaa toi suupieni pikkusen nykiin, jos oho, en tiennytkään, että kuka siellä on kirjoittanut, mutta Joo. kyllä, kyllä nyt selkeästi huomasin, että sinä et sitä ainakaan ole päivittänyt siis sinne, että... Joo, en todellakaan. Se olisi ehkä pikkasen noloa kirjoittaa oma Wikipedia. Ja Mutta äitille terveisiä, että sitten jos siellä lukee lempiruoka, niin sitten alkaa olla sitten alkaa epäilyttävää. olla. No ei. Mutta siis oikeasti siis, joo, kerran tämän olen nähnyt ja mietin, että on kyllä hyvin tiedot, kuka sen sitten onkaan kirjoittanut. Niin. Mulla on vielä mun viimeinen goatti. Mä oon käynyt taas lueskelemassa, niin täällä oli tämmönen goatti FC Lahden uutisista silloin, kun sä oot siirtynyt sinne. Itseään hän kuvailee pallosta eläväksi yksilöksi, jonka vahvuudet kukoistaa nimenomaan hyökätessä. Viihdyn pallollisessa roolissa todella hyvin. Tykkään haastaa vastustajia ja mennä niistä ohi. Varsinkin pitkät tempokuljetukset ovat ykkösominaisuuteni. Viihdyn kymppipaikalla ja myös hieman laidemmalla. Kuvailee Könkkölä, jolla on Messin kanssa samankaltaisia pelillisiä piirteitä. Tämä on nyt nostettu. Lukeeko Könkkölä tolleen on oikeasti? kyllä, FC Lahden sivuilla. Suomen Messi. Aika kova. Jos sitä apinaa on selässä ollut, niin toi ei varmaan helpota Ei, siinä. Messi kuitenkin tekee niitä maalejakin jonkun verran, Niin. että pitäisi vähän niin kuin, joo. En tota, olemme tonkin jutun siis tietenkin silloin lukenut, mutta Joo, siis mä en sä tiennyt edes, että... et ole itse itseäsi Messiksi verrannut, vaan Joo, en kirjoittajaan. todella, en ikinä julkisuudessa sanoisi kyllä niin sanotaan näin, että et joo, mutta on mä joissakin jotkut sanonut, että liikehdinnässä on jotain vähän samaa ja näin, niin tietenkin on äärimmäisen huikealta kuulla se, mutta Kyllähän muakin siis ihmiset Riihimäellä varsinkin kutsuu siis Riihimäen David Beckhamiksi, mutta se ei vaan johdu niin kuin jalkapallotaidosta, vaan ulkonäöstä, mutta ei mennä siihen. Mutta joo, hei, vähän tämmöisiä ei niin vakavia kysymyksiä, niin jos nyt mennään ton kautta pieni silta, niin jalkapallo, sano useampi jalkapalloidoli, mä tiedän se yhden, mikä sieltä tulee, mutta jos saat sanoa Jätetään useamman. se. Joo. No jos sitä ei sanota sitä Saat yhtä, niin... sen sanoa, mutta sano jotain muitakin. No niin, no siis tietenkin Leo Messi on nyt ihan, se nyt on selvä. Mutta sitten on muitakin, että Eden Hazardista mä oon tykännyt aina ihan Joo. sikana. Ihan sikana ja ootas nytten, ehkä noin kaksi on niinku silleen ne, mitä on eniten kattonut. Sitten tietenkin joku jotain Neymariikin mä oon kattonut pienen ihan sikana. Niin, mutta siis tuommoisia, niin kun, jolla on aika matala painopiste Joo. ja tykkää olla pallonkaan ja ohittaa pelaajia, niin ehkä just ton tyyppisiä pelaajia. Tietenkin sit ehkä vähemmän just tämmöistä Ronaldon tyyppistä tämmöistä, niin ei ehkä ole ihan ollut se niin kun, tavallaan se, mihin on itse niin kiintynyt. Enemmän Mitä niin kun... sä sanoit tuossa ennen kuin alettiin äänittää, että seuraat jonkin verran KV-futista, niin minkä joukkueen kannattajia. Tämä on niin outo kysyä vittu futarilta, että minkä joukkueen kannattaja. Se on niin outo käsite, Niin, että... on, mutta siis, niin, siis noista KV-jengistä, niin mä oon kova hardcore Barsa-fani, mutta jos Okei. ei lähdetä nyt tietysti enempää kuin aika harmaita aikoja eletään. Jaa. Niin kuin ei varmaan sunkaan jengillä ihan hirveän. Vaattavaa. Ei mennä sinnekään. Ja, ja, niin, ei, ja, mennä, ei ja, mennä he, kumpaankaan. Ja IFK-mies pitää päänsä kiinni No, siellä. No niin, kiva. Kiva homma. Mikä laji, jos se jalkapallo? Seura, tai joo, eka, mitä urheilisit, jos se jalkapalloa pelaisi?
Kyllä mä veikkaan, että mä sit kuitenkin, tylsä vastaus, mutta kyllä mä veikkaan, että mä kuitenkin sit monestakin syystä pelaisin lätkää. Okei. Mitäs lajeissa Ja niinku seuraa? mä en seuraa yhtään mitään muuta kuin futista. Siis Okei. mä oon aina ollut tämmönen, niin kuin, että kaikki sanoi, että mä en tiedä mistään muusta mitään, mutta futiksessa mä tiedän eniten. Ja mä oon Joo. aina ollut vaan niin kuin ihan futisfriikki kyllä. Että mä en niin kuin jotenkin, ei ole siis vaan, ei ole vaan oikein sytyttänyt mikään muu laji sillä tavalla, että olisi niin kuin, ehkä dartsia mä oon alkanut, kun se on Oi, vähän. oi, oi, Mulla oi. on taulukin himassa ja meillä on kopissa, niin sitä mä seuraan aina väliin. Se on semmoinen hauska, niin kuin, hauska semmoinen sivujuttu, mutta ehkä niin kuin, muuten ei sitten oikein. Mikä on sun Dart-nimi? Ai, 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 ai. En, tämä olisi varmaan niin kringiä, No entä sisääntulo biisi? varmaan toi, mikä se on se Thunder, se on se. Thunderstruck. Joo, joo, just. Joo, AC/DC. Joo. Millä stadikalla sä haluaisit pelata? Mikä on sellainen, minkä haluaisit päästä kokemaan? Niin kuin ihan mistä vaan, niin Ihan kuin mikä vaan. mistä vaan. Suomessa ei varmaan hirveän montaa No, ne kyllä on onneksi päästy kokemaan ne ole. muutaman Se kerran. oli eilen Tammisaaressa. Totta Tammisaari on aika muuten. kova jo, hei. Siellä ei ole hirveän moni käynyt vielä. Sekin on Ei, totta. no, jos nyt miettii sille, että tunnelman kannalta, niin kyllähän nyt varmaan Bernabeu olisi aika makea täys katsomaan, kun onhan se nyt tavallaan, mun mielestä mä pidän sitä semmoisena niin kuin täydellisenä jalkapallostadionina, varsinkin nyt ton remontin jälkeen, niin onhan se ihan niin kuin käsittämätön. Oli se ihan komea pytinki. Niin. Minkä sääntömuutoksen tekisit futikseen? No, kovastihan on pohdittu nyt sitä paitsiota, että pitäisikö sen olla niin, että koko pelaaja pitäisi olla paitsiossa, niin kuin paitsi, se on paitsio, niin mä osittain tuen siinä mielessä, ja tämä liittyy tavallaan varriinkin silleen, että mun mielestä jotenkin se, että sun kynnest on se 20 milliä, niin kuin, koska nehän on ihan käsittämättömän pieniä ne, mitä ne katsoo, niin mun mielestä se tuntuu jotenkin, että onko toi, koska paitsiosääntökin on sen takia, että tavallaan siinä on jotain järkeä, että jengi ei niinku roiku siellä ja se peli, niinku, se flow menee koko ajan eteenpäin ja siellä ei niinku, kärjet odottele palloa. Niin mun mielestä onko toi se, että niinku, jos sulla on käsi paitsiossa, mutta ei muuten, niin onko se pilaako se sen pelin sillä tai onko se tavallaan niinku huijaamista tavallaan sitten. Niin mun mielestä toi on vähän silleen, mitä mä mietin, mutta sitten taas toisaalta niin se on niin pitkään ollut silleen, että pienikin riittää, niin en tiedä, mutta mun mielestä tuossa on ihan hyvää niin kuin pohdintaa, mitä nyt on lukenut jossain Twitteristä, että siinä voisi olla jotain niin kuin idistä, mutta ei ehkä semmoista tiettyä sääntöä, minkä haluaisi ehkä kokonaan poistaa ja muuttaa, että ainakaan Eilen tällä hetkellä. mulle tuli eilen vastaan somessa, että Englannin alasarjoissa testattaisiin tämmöistä sääntöä, että toi on ilmeisesti suuri ongelma, toi maalivahtien pallon käsissä pitäminen. Se pitää olla 6 sekuntia ja sen jälkeen pitäisi tuo epäsuora vapaapotku, niin sitä ei tule koskaan. Niin nyt testataan semmoista, että olisi 8 sekuntia ja peli jatkuisi vastustajan sivurajalla. Toi on itse asiassa kuulostaa hyvältä, että vähän pidempi aika, mutta sitten tosi radikaali Niin, ja, mutta se ei seuraus kuitenkaan siitä. niin radikaali tuomio. Niin, toisaalta niin, Niin, koska... että saat sivuraja, mutta sä et kuitenkaan saa niin kuin epäsuoraan vapaapotkua boksin sisältä. Et se on mun mielestä Niin. tosi raju, että ei sitä uskalla kukaan Niin. viheltää, mutta sivurajan ehkä uskaltaisi Niin. viheltää. Se ei kuitenkaan edes Mieltää, niin. kulmapotku. Niin se liittyy varmaan siihen, että ne alkaa uskaltaa sitä. Niin, Niin. siihen mä uskon, että se niin Joo. kuin liittyisi, että tuomarit Liittyy, uskaltaisi joo. viheltää. No mites sitten, kyllä vai ei, käytännössä voi vastata, mutta mites Varri? Ootatko innolla Suomen kentille vai pitäisikö jättää En pois? näe mitään syytä, en näe mitään syytä henkilökohtaisesti, miksi Suomen kentillä pitäisi ottaa VAR ihan sen takia, koska se on ihan sairaan kallis, mitä mä oon ymmärtänyt. Jos mietitään niin kuin ylipäätään vielä Suomi-futiksen tilannetta, niin mun mielestä toi on niin kuin liian iso pala kakkuu mun mielestä. Mun mielestä pitäisi keskittyä vielä muihin asioihin ennen kuin aletaan miettiä jotain VARia sinänsä. Et kuitenkin tuleehan tuomareille Suomessakin tietenkin virheitä ja näin, mutta mun mielestä tietenkin why not? En suoraan sitä vastaan, mutta siis mä en näkisi niin kuin hirveän ison prioriteettina just nyt saada niin kuin VAR Suomeen, mutta silleen niin kuin noin muuten VAR, niin kyllä sen takia, koska mun mielestä se on vähän jännä, koska sit kun ei ollut VAR, niin jengi valittaa ihan sikana, että tämä on niin kuin skandaali ja tuomarit on maksettu ja muuta, ja sitten niitä virheitä ei kuitenkaan hyväksytä, niin tuon VARinhan ideahan on nimenomaan se, että tavallaan että on mahdotonta, että joku joukkue voittaa sen takia, että joku tilanne katsottiinkin väärin, kun sitä ei nähty.
Mutta mun mielestä sitä pitäisi pystyä käyttämään paljon tehokkaammin. Ja sitten kaikki tuommoiset, mitä nyt, tuliko tällä kaudella jossain Liverpool-pelissä joku semmoinen ihan käsittämätön niin Joo. kuin virhe siinä, niin tuommoisia ei saa tulla niin kuin yhtään sitten, koska sehän vie sen niin kuin idean sitten täysin. Mutta kyllä mä oon mun mielestä sitä mieltä, että VAR pysyy, mutta en olisi ihan harmissani, jos se otetaan pois, mutta siis ehkä kuitenkin on siinä, että joo. Ruotsissa Fiksuja sanoja. äänestettiin, että ne ei halua varria. Joo, ihan, siis ihan ymmärretään, koska sehän vähän rikkoo sitä pelin flowta. Niin, Että onhan se, kyllä mä ymmärrän sen. se on suomalaisille tuomareille vaan niin kuin huono juttu, jos ei ole varria, koska ne ei pääse sitten viheltämään noita Euroopan isoja pelejä, koska ne Se ei on, ole päässeet totta, käyttämään totta. varria. Niin se on iso ongelma, tai Totta miksi mä en varmasti ottanutkaan myös huomioon, joo. pohditaan. Joo, toihan on totta kieltämättä. Mä tein ihan täysin saman huomion silloin aikanaan, kun kuulin tästä varrista. Mä näen itse ainakin 10 eri sijoituskohdetta suomalaisessa jalkapallossa, mitkä olisi hyödyllistä hoitaa ennen sen VARin tuloa. Joten mun mielestä toi oli ainakin loistava vastaus. Mä tykkäsin tosta erittäin paljon. Meillä on tuossa myöhemmin jakso, missä me keskitytään suomalaisiin maskotteihin, koska mä haluan maskotit takaisin suomalaisen jalkapallon. Onko FC Lahdella maskotti? Ei taida olla, kyllä. No niin, sitten me saatiin seuraava kysymys. Keksit FC Lahdelle maskotti. No eikö se pitäisi olla tuommoinen ampiainen, kun eikö, mun No mielestä niin, Lahdella on aina ollut totta, niillä on tämmöinen, kyllä niin kuin, mun ampiainen. mielestä se on ollut niin kuin aina se kuhmuri, eikö Mä en joo, tiedä, kuhmurit. onko teistä kumpikaan katsonut salkkareita. En itsekään ole niitä 8 vuoteen varmaan katsonut, mutta siellä on, voitte käydä googlaamassa Ismo Laitella ampiaisena, niin jos semmoinen maskotti saadaan, niin mä oon jokaisessa Lahden pelissä, Joo, joka pörrää siellä. kyllä mä itse asiassa tiedän, mistä puhut. Toi on muuten huikea. Joo, Mä mutta tuossa ennen joo. jaksoa sanoin, että mun mielestä Mäkikotkakin siihen alueelle olisi ihan hauska, mutta mä menen tuohon ampiaisjuttuun. Voihan ampiainenkin leijailla pois Se on sieltä totta, se mäkihyppy on totta. tornista stadikalle. Jep, joo, ehkä se ampiainen. Viimeisenä mulla on täällä TikTokista kaikille tuttu blind ranking. Mulla on viisi pelaajaa. Saat ränkkää nämä parhaasta huonoimpaan. Et saa tietää, mikä tulee seuraavaksi. Se tekee tästä haastavaa, mutta mä voin sen vinkin antaa, että Messi ja Ronaldo tässä ei ole. Ei tarvitse jättää sellaista Messin kokoista aukkoa sinne kärkeen. Alright. Ehkä sä et olisi jättänyt muutenkaan, en tiedä. Viisi pelaajaa. Ensimmäisenä Paulo Dybala. 4. Fernando Silva. 3. Martin Odegaard. 5. Bujako Saka. 2. Mikä hyvin meni? Phil Foden. 1. Eikö se ollut vika? Se oli viimeinen. Se oli viimeinen. Se Joo. jäi ykköseksi. Osasitko sanoa, mikä näissä kaikissa oli samaa? Oliko ne kaikki Dybala. vapureita? Kyllä. Dybala, Silva, Odegaard, Saka, Foden. Ja Joo, kaikki hyviä vähän putareita samoilla kyllä. Joo, hyviä pelipaikoilla. putareita kyllä. 10/ oikein. Mun mielestä ihan hyvä lista. Mitä Joo, veikkaa on ihan sanoo? tyytyväinen. Ei tullut mitään ihan törkyyksiä. Siis mä sanoin, kun Liigaviisas kysyi aluksi multa, että mikä näitä yhdistää, niin mä sanoin, että eikö ne ole kaikki putareita. Mä pysyn suomalaisessa jalkapallossa pidässä Liigaviisasta nämä brittijutut ja muu ulkomaalaisjalkapallo, niin hoidassa se. Yksi kysymys meillä on vielä ennen kuin lopetetaan. Tärkein kysymys, mitä ollaan unohdettu tuossa aikaisemmin. Pari pelaajaa FC Lahdesta, ketä kannattaa seurata, katsoa. Itse asiassa et saa sanoa. Voi Joo. olla viihteellisyyden kannalta, voi olla tulevaisuuden prospekti. Ihan saat päättää millä keinoilla, mutta pari pelaajaa, ketä kannattaa seurata, jos katsoo Lahden pelejä. Joo, no mä sanoisin tähän, että Osku Maukosta kannattaa katsoa, jos ja kun tulee olemaan maalilla, että siinä on kyllä niin kuin, siinä on todella, todella lupaava kyllä veskari ja niin kuin todella kypsä mun mielestä suhteessa siihen, että ihan älyttömän, älyttömän nuori vielä ja siinä on kyllä kirkas tulevaisuus ehdottomasti kaverilla. Ja sitten ehkä tämmöinen vähän eri kategoria, niin kannattaa seurata silloin, kun Riku Selander on kentällä, niin hänen toimintaa niin kuin tuomarien kanssa ja vaparien kanssa. Ja hän on aika tämmöinen niin kuin pelimies, voisi sanoa, niin kannattaa seurata siitä, Okei. miten pelataan fiksusti ja miten hankitaan hyvin vapareita ja miten keskustellaan tuomarin kanssa, niin siinä on aika loistava. Hyvät nostot. Pistetään nämä ylös. Hei, Marius Könkkölä, kiitos haastattelusta. Kiitos. Hyvää loppukautta ja jäämme odottamaan, miksi aina minä tuuletusta uran ensimmäisen jälkeen. Joo, kiitos paljon. Siis tää on ihan kylmä. Kyllä tää hodari on täys varsa.
Siinä oli meidän haastattelu FC Lahden pelaajan Marjus Könkkölän kanssa. Hienoa, kun löysi aikaa meille ja kiitos jälkikäteen vielä haastattelusta. Mutta sen pituinen se oli tämän kerran Varsin kärkkäri. Kiitos paljon, kun kuuntelit jakson loppuun asti. Ensi viikolla tulet kuulemaan Liigaviisaan kaunista ääntä ja minua kuulette taas sitten 2 viikon päästä. Kiitos mun puolesta. Kuullaan joskus. Hei hei. Varsin.